No niin, se on General Taka tässä, moi moi! Pikainen video vihreän taustan poistamiseen, eli itse olen jonkin verran tämän kanssa taistellut ja webikameran asetukset ovat mitä on. Mulla on lisävalo tuolla, vihreä kangas, joka on ihan kiinnitetty tämmöisen pyykkitelineeseen klemmareilla. Ja hyvänä vinkkinä kun lähdetään tekemään filtreitä, niin olisi hyvä kannattaa pitää muutama chroma-key-asetus erikseen, koska monasti live-lähetykseni ovat keskeytyneet tai myöhästyneet siitä syystä, että joku näistä chroma-keystä ei ole toiminut. Tämä nyt toimii kohtalaisen hyvin niin kuin näkyy, mutta sitten on toinen chroma-key, joka tietyissä asetuksissa on toiminut hyvin, ei toimi tällä näin, ja täällä on neljäs, mikä ei käytännössä vielä tee yhtään mitään poistoa. Noin, poistaahan se jotain. Eikä tämän kanssa sit saa asetukset, että mitkä on kaikki parhaimmat sitten. Että täältä saa vaikka näin, että täällä sitten säädetään ja varmuuden vuoksi pidetään useampi tallessa, ja tämä tai sinänsä tämä on tällä kertaa se parempi, ja kamera olen hieman säätänyt ja flipannut ton niin, että oikeasti mun kamera, niin kuin näet, niin on täällä vasemmalla puolella, mutta kuvassa se on oikealla puolella, koska on helpompi näyttää sitten ensin jotain asioita tuolta ylhäältä, vaikka tilatkaa minun kanavaa. Tilatkaa kanava tuolta, katsokaa i-kirjata, antakaa plussaa. Ihan mitä vaan haluat keskustella, mutta menee tuonne oikealle puolelle. Ja viimeisenä tilauksena on, cropilla on hyvä ottaa nuo taustat pois. Ja se aktivoidaan tuosta noin, niin noin. Tällainen on minun pikainen asetukset bluescreenin käyttämisestä. Ei tämä vielä täydellinen ole valaistuksena, muiden kanssa olisi varmaan paljon tekemistä niin kuin näkee, mutta live-striimauksen kautta se kuitenkin menee siinä mielessä hyvin, että tarpeeksi kuitenkin tuosta taustasta saa pois ja ääni on kohtuullisen hyvä. Voidaan me täältä sitä yrittää säätää näin. Asetuksia sitten milloin menee enemmän punaiseksi tai milloin menee mikäkin, että se, mikä sulla on sitten kaikki parhaiten säätää sitten, että näyttää hyvältä. Mutta näillä asetuksilla noin, tää on aika hyvä. Jätetään tuohon noin tämä asetukset, ja ei se mitään, nämä ovat minun asetukset, mitä käytän chroma-keyssä, ja toivottavasti tässä on teillekin jotain apua. Se on niin sanotusti General Taka lopettaa tältä kertaa, pelataan kun tavataan, ja tilaa kanava. Heippa!